Mistä tämä idea lähti? Mä halusin sitten näyttää koko maailmalle, että kuinka hauskaa ja helppoa siivoaminen on. Ja mä rupesin tekemään TikTokkiin ihan tavallisia siivousvideoita. Ja sen jälkeen ihmiset alkoi pyytää mun apua. Ja mähän olin aivan innoissani. Tervetuloa Alex Talkiin, ja tänään meillä on taas special treat. Tehän tiedätte, että me puhutaan Suomesta, suomalaisuudesta ja kansainvälisyydestä, ja me tehdään se mielenkiintoisten ihmisten kanssa. Päivän special treat on se. Kuulkaas, mä oon aina luullut, että mä oon niin sanotusti aika tunnettu henkilö maailmalla ja Suomessa. Sitten mä oon vähän niin kuin ylpeä, että mulla on ainakin yli 500 000 seuraajaa niin kuin tuolla somessa. Mutta tiedätkö mitä? Tänään meillä on henkilö, jolla on 20 miljoonaa seuraajaa sosiaalisessa mediassa. Tervetuloa, Auri. Kiitos. Kiva, että sä tulit tänne. Kerros vähän itsestäsi. Joo, mä oon Auri, 30-vuotias Tampereelta ja maailman paras siivooja. Ei huono, ja vielä Tampereelta. Alright. Muutama kysymys tähän alkuun. Siis ne, jotka ei mukavasti tiedä, kuka Auri on. Sähän siivoat siis koteja ympäri maailmaa. Joo. Ja ilmatteeksi. Sä kuvaat niitä TikTokkiin ja YouTubeen ja Instagramiin ja meidän vanhempien hyväksi Facebookiin. Niin miten susta ja näistä videoista on tullut niin iso ilmiö? No se on varmaan se, että siivous on niin kuin universaali asia. Että se on ihana nähdä se muutos. Ja se jotenkin koukuttaa ympäri maailmaa. Mutta sitten siinä on sillä tavalla, että kun sä siivot, niin sähän menet siis sellaisiin paikkoihin, jotka niin kuin näyttää sellaisilta, että sä et voi niitä siivota. Ja muutamassa sekunnissa se on niin kuin ping pong, homma hoidettu. Mistä tämä idea lähti? No se lähti ihan sillä että mä työskentelin esimiehenä siivousfirmassa. Ja sitten mun oli tosi vaikea saada työntekijöitä. Kaikki nuoret halusivat jokin kahviloihin ja kaikki. Ja mä halusin sitten näyttää koko maailmalle, että kuinka hauskaa ja helppoa siivoaminen on. Ja mä rupesin tekemään TikTokkiin ihan tavallisia siivousvideoita. Ja sen jälkeen ihmiset alkoi pyytää mun apua. Ja mähän olin aivan innoissani. Siinä laittoi kuvia niin kuin likaisista kodeistaan. Niin. Ja sitten mä aloin siivoa niitä viikonloppuisin. Mulla oli niin kuin mun päivätyö ja sitten mä rupesin tekemään niitä viikonloppuisin. Ja sä teit sen niin kuin vähän hyvän tekeväisyytenä ikään kuin. Joo, en mä nyt olisi voinut kuvitellakaan, että saisi mitään rahaa. Että sanoppa jollekin parturille, että hei, rupea leikkaa hiuksia ilmaiseksi. Niin. Ei, ja mikä oli niin kuin se ensimmäinen keikka? Muistatko sä vielä ekan niin kuin TikTok? No, missä se oli? Se oli Tampereella, semmoinen yksinhuoltaja äiti. Sen mies oli menehtynyt, se oli jäänyt lasten kanssa yksin. Ja se koti oli niin kuin mennyt vähän sotkuseen kuntoon. Niin mä sitten siivosin sen. Niin. Ja silloin kun sä sanot mennyt vähän sotkuseen kuntoon, niin se tarkoittaa, että se on ollut aika sotkusessa. No silloin se oli, nyt se olisi ihan kevyttä kamaa. Niin. Että ei se ollut oikeasti niin kuin mitenkään paha. Et nykyään me siivon semmoisia roskavuoria, joo. Mutta ei siellä ollut mitään sellaista. Paitsi meidän auto silloin, kun se ei ollut hirveän paha roskavuori. No niin. Mutta aika nopeasti me sekin hoidettiin. Se oli aika kevyt. Joo. No mikä onko sulla niinku pari tällaista ikimuistosinta? Jotkut sellaiset, yksi joka on saanut sut niinku nauramaan ja toinen, joka on saanut sut itkemään. Joku tällainen. Tuleeko mieleen? No kyllähän ne aina niinku, kaikki on koskettavia tarinoita, mutta kyllä mä aina koitan sinne niinku valoa tuoda. Että aina se on niinku hauskaa. Mutta ehkä kaikista mieleenpainuvimmat niin on esimerkiksi tyttö, joka oli ajellut hiuksensa pois, ettei sen tarvitse käydä suihkussa, että se pystyi niinku vaan makaan sängyssä. Et kyllähän ne on aika niin kuin rajuja tarinoita ja monet ei ole käynyt vaikka vuosiin suihkussa. Että semmoisia perusasioita, että sä voit kävellä sun kotona, niin ne ei ole niille ihmisille tavallisia asioita. Että ne esimerkiksi monet kuvailee, että kun ne menee kauppaan, niin ne on siellä kaupassa katsoo, että vitsi, täällä on siistiä. Ja ne katsoo muita ihmisiä siellä, että onkohan ton kotona siistiä. Ja niin kuin ne on kateellisia tavallaan muille. Noi huikeita tarinoita ja me puhutaan kohta mielenterveydestä ja siivoamisen voimasta itse asiassa siihen liittyen ja vähän sunkin menneisyydessä. Mutta ennen kuin mennään sinne, niin miltä tuntuu, että sulla on niinku 20 miljoonaa seuraajaa somessa? Siis se on melkein 4 kertaa koko Suomen kanssa. Mä voin kuvitella, että sulla on seuraajia kaikista maailman 200 maasta. Okei, Pohjois-Koreasta en ole ihan varma. Kiinassa voi olla joku muuri päällä, mutta kyllä se sielläkin olet julkis. Niin, miten niin sä itse suhtaudut siihen, kun Snaps
susta tuli niin sanotusti gigajulkis? No ei se nyt kauheasti elämää muuta. Että mä olin ihan yhtä onnellinen ennen sitä ja nytkin. Että se on tavallaan kaikki siellä puhelimessa. Että ehkä tulee niinku viestejä enemmän, mutta ei se nyt niin paljon asioita muuta. Ja mä voin muuten sanoa, että toi pitää paikkansa, koska mä oon tavannut sun mummin. Niin. Ja se oli tosi makeata. Siis, meillä oli tilaisuus Tampereella, eiköhän Auri tuu sinne mummin kanssa. Ei mummi, nyt otetaan pieni kuva Aleksin kanssa ja muuta. Mutta ei ollenkaan huono juttu. Mutta aika monihan rupeaa sitten katsoa sitä niin kuin omaa minänsä, identiteettiä julkisuuden kautta, mutta sen, minkä sinua tunne, niin sä et ole todellakaan tehnyt sitä, vaan sä oot ihan samanlainen siellä kamera edessä kuin okei, nytkin me ollaan kamera edessä, mutta silti. Niin, joo, eihän se sinänsä muuta mitään. Seuraava kysymys. Jos Suomea hallitsisi siivouskuningatar, niin millainen paikka Suomi olisi? Varmaan samanlainen. Mun mielestä, siis kun mitä mä oon mennyt tuolla maailmalla nyt, ja mä saan joka päivä niin kuin siivouspyyntöä ympäri maailmaa, niin kyllä mulla on vahvistunut se, että meillä menee täällä aika hyvin. Että, niin. Ja mä oon ihan samaa mieltä. Ja tietysti sitten, jos me katsotaan esimerkiksi kaikkia näitä tilastoja, kun näitä kilpailuja, mikä on maailman onnellisin kansa ja mikä on ympäristöystävällisin ja missä on paras oikeusvaltio ja mediavapaus ja muuta, niin kyllähän me rankataan aina niin kuin niissä parhaissa. Mullakin on sama fiilis ollut, että varmaan yli 20 vuotta elämästäni asunut ulkomailla, niin eihän täällä huonosti mene. Niinpä. Mutta aina me voidaan parantaa. Ja sä oot yksi niitä, jotka on aika paljon tätä mun mielestä maata parantanut ja kivalla tavalla. No, kiitos. Okei, mennäänkö me sitten Aurin kysymyksiin mulle? Tää on muuten aika pelottaa. Joo. Noniin. No niin. Miten puhdas tai likainen sun oma koti on? Kyllä se on enemmän puhtaan puolella kuin likaisen puolella. Jos sä kysyisit multa, niin mä sanoisin, että se johtuu tietysti siitä, että olen niin järjestelmällinen. Jos sä kysyisit vaimolta, niin sä sanoisit, että täällä on muuten Alex aina paljon siistimpää silloin, kun sä et ole kotona. Että varmaan tällainen kauhun tasapaino. On se ihan siisti. No mä arvasin. Kyllä sen huomaa. Mikä on sun lempisiivousväline? No, meillä on sellainen seinästä tuleva pölynimuri, letkut synervi. Ja me muutettiin ton taloon 2009 taisi olla ja se oli ihan uusi juttu mulle. Siitä mä oon aina tykännyt, kun se on makea, osaat vääntää sitä ja sitten sieltä rupeaa suhisemaan. Mutta sitten kannattaa käydä tyhjentämässä se pönttö, että muuten voi käydä kalpat. Et kyllä se on se seinässä oleva imuri. Aika yllättävää. Jos susta tulee presidentti, niin pääsinkö siivoamaan? No totta kai. Miettikääs vähän. Ois muuten aika kova juttu. Joo. Hei, Suomen tasavallan presidentti pääsisi silloin aika monen miljoonan TikTok, et cetera, seuraava. Katso. Joo, kyllä se varmaan on. Mutta meidän täytyy kysyä sitten Turvalta siellä Mäntyniemessä, että onko tämä niin kuin ok. Varmaan se olisi. Joo, se on hauskaa. Hyvä. No niin, Auri, siirrytään eteenpäin ja osittain varmaan monella tapaa vakavampiin asioihin, koska en usko, että kaikki tietää, että sä et ole vaan niin kuin Suomen kautta maailman ykkössiivooja ja tällainen positiivisuuden ja ilon jollain tavalla eteenpäin viejä. Niin sä oot tehnyt myös paljon työtä ja sä oot päivystänyt Mieli ry:n puhelinpalvelussa säännöllisesti ja sä siivoot, niin kuin sä tuossa aikaisemmin sanoit, mielenterveysongelmasta ja sairauden ilmaston kotiin. Mikä vei sut siihen? No mä olin itse nuorena tosi pahasti masentunut ja kun mä olin vuosia masentunut ja sitten kun mä paranin siitä, niin mä olin silleen, että mä haluan auttaa muita. Koska mielestäni jokainen kärsii jossain kohtaa täällä. Kaikilla on vaikeaa. Niin sitten jos mä voin hyvin, niin mä voin auttaa muita. Niin miksi mä tekisin sitä? Ja se on just se, mikä niinku tuo oikeastaan merkitystä elämään. Että aika monihan ei niinku, mehän käydään, niin kuin sä sanoit, kaikki vaikeita vaiheita elämässä läpi. Ja sitten se on kyse siitä, että miten vaikeassa asteessa se on ollut esimerkiksi masennustila tai jonkinnäköinen mielenterveysongelma. Sitten kun sieltä pääsee, siis suoraan sanotaan elävänä ulos, niin sittenhän se antaa aika paljon, kun pystyy toista auttamaan. Että se me unohdetaan aika usein, että ei se ottaminen ole se juttu, vaan se on se antaminen. Ja siinähän sä oot ihan, niin kuin, ihan ykkönen. Joo, se on kyllä parasta. No sä haluat poistaa myös häpeää mielenterveysongelmien ympäriltä. Joo. Ja sehän on oikein hyvä juttu, koska mä voin ihan suoraan sanoa, että silloin kun mä olin nuori
Ja jos jollain meni huonosti, se oli vähän niin kuin silleen, että hoida nyt tämä homma. Mutta miten sä teet tätä? Musta tuntuu, että mun mummo on ollut mielenterveyshoitaja. Hän on ollut mielisairaalassa. Niin mulle niin kuin mielisairaus ei ole koskaan ollut mitenkään pelottava tai mielenterveysasiat. Siis tämä mummi, jonka mä tapasin? Joo. No okei. Eli ne ei ole sua jännittänyt koskaan? Ei, että mä oon itsekin vieraillut siellä ihan pienenä ja niin kuin, se on tavallaan ollut aina jollain tavalla lähellä mun elämää. Ja just kun nykyaikana mielenterveysongelmia on tosi paljon, niin sit musta on tosi kiva niin kun normalisoida niitä. Joo, musta on tosi hyvä tulokulma ja tietysti mulla on 2 lasta, 19 ja 22, ja heillä tietysti laaja kaveripiiri. Ja me kotona puhutaan kaikesta, me pystytään ihan kaikesta puhumaan, mikä on tietysti hirveän kiva, no ei vaan meille vanhemmille, mutta myös sitten meidän nuorisolle. Mutta me sitten kuullaan erilaisista haasteista ja ongelmista, jotka on nykyään nuorilla. En sano, että ennen oli kaikki paljon vaikeampaa tai helpompaa, mutta se oli varmasti erilaista kuin mitä se on tänä päivänä. Ja musta on hirveän tärkeää myös, että esimerkiksi konsultointi tai terapiassa käynti, että se ei ole mikään stigma enää tänä päivänä, vaan se niin kuin olla jollain tavalla uusi normaali. Tietysti se ei ole hirveän halpaa, niin. mutta kuitenkin. Onko sulla ollut sellaisia tapauksia, jossa sä oot niin kuin jonkun nuoren kanssa puhunut ja kertonut, niin kuin ottanut vähän sitä omaa roolia, muuta kuin tietysti tuon puhelinpalvelun kautta? Joo, kyllä mä niin kuin aina melkein kyselen näiltä ihmisiltä, onko niillä tukiverkko, mikä on ajanut ne siihen, että jotkut tietenkin haluaa puhua vähän enemmän, jotkut vähän vähemmän. Mutta sitten myös monet ihmiset, kun ne kertoo mulle siitä yhdelle ihmiselle, niin ne rohkaistuu ja kertoo muillekin. Et monet on sitten sen jälkeen kertonut vaikka äideille. Mulle onkin muutamat äidit soittanut ja laittanut viestiä ja kiittänyt. Joo, se on tosi kiva. Antoiko mummi sulle silloin aikoinaan neuvoja? Kun mummihan oli niin kuin omalla tavalla alan ammattilainen, siis mielenterveyden kanssa tekemisissä. Oliko sillä jotain sellaisia pointteja silloin, kun sulla itsellä oli vaikeaa? Joo, se aina sanoi, älä käytä huumeita. Mutta siis oikeasti, koska aika monet, vaikka ketä se hoiti, niin oli niin kuin siis huumeiden käytöstä johtuvia. Okay. Se mua huolestuttaakin, nykyään on tosi paljon huumeita. Käytetään. Tässä muuten ihan jännä, että sun mummilla oli toinen neuvo. Mä oletan, että varmaan kaikilla vanhemmilla, mutta meillä oli, siis meidän isällä oli, mulle ja mun veljellä aina niin kuin 2 sellaista neuvoa tai sääntöä. Ensimmäinen oli, näin kuulostaa vähän, ei huumeita. Okei. Se oli niin kuin ihan selkeä ja selvä ja me kunnioitettiin sitä. Sitten toinen oli se, että ei koskaan moottoripyörää. Tälle siinä voi joskus olla. Ja mulle kävi, tiedätkö, kun mä olin vaihto-oppilaana Jenkeissä 85-86, sä muistat silloin 85-86 tosi hyvin, niin mähän menin kouluun sellaisella 620-pisellä Hondalla, 650-pisellä Hondalla. Sitten mun isä sai kuulla siitä ja sitten isä soitti ja sanoi, no nyt on 2 vaihtoehtoa. Että joko sä jatkat kouluun menemistä sillä moottoripyörällä tai sitten sä tulet kotiin. No, se keskustelu oli aika lyhyt. Ootko ajanut sen jälkeen? Etkö? Kun en mä sit loppupelissä oikeastaan ole uskaltanut, että joku tällainen Honda Monkey meillä oli nuorempana, mutta joo, nyt mentiin vähän sivuraiteille, mutta ei se mitään. Sitten nyt tietysti tulee vaikea kysymys, mutta sä oot puhunut tästä myös julkisuudessa, että sä teininä päädyit yrittämään itsemurhaa ja sitten lopulta teho-osastolle. Niin mikä kannustusviesti sulla on vastaavien ongelmien kanssa painiville ihmisille? No silloin mä en tiennyt, että näistä asioista voi päästä yli. Mä luulin, no ehkä helposti teini-ikäisenä, niin kun ei ole muutenkaan tietoa siitä, mitä muuta voi olla. Että mä luulen, että se on se normaali. Mä en tiennyt mistään paremmasta. Niin se, miksi mä oon ylipäätään ollut kriisipuhelimessa tai teen näitä, että mä haluan antaa toivoa. Että aina, vaikka olisi kuinka vaikea tilanne, niin siellä on toivoa. Ihan kaikissa tilanteissa. Että mä oon nähnyt sen nyt monta kertaa. Niin se, jos joku olisi sanonut mulle, niin se olisi kyllä auttanut. Joo, kyllä toi toivon viesti on ilman muuta se paras. Niin onkin. Niin. Ja toivohan antaa se, että sä istut tässä meikäläisen kanssa ja juttelet. Niin, että jos mä oon siitä selvinnyt, niin ihan kuka tahansa voi selvitä. Näin on. Joo. No niin, nyt puhutaan vähän heikompien tukemisesta. Puhuttiin äsken mielenterveydestä ja puhutaan hyvinvoinnista. Miten sun mielestä siivous auttaa vaikeissa tilanteissa olevia ihmisiä jaloilleen? No yleensä tämä sotkunen koti on yksi niin kuin negatiivinen osa semmoista sarjaa. Et siellä on yleensä nämä ihmiset nukkuu huonosti, syö huonosti. Niillä on
rahaongelmia ja niiden koti on sota. Just näin. Mä yritän niin kuin rikkoa sen negatiivisen Joo. kehän, että se on niin kuin tönäys vähän parempaan. Nudge on se hyvä sana, että sä niinku tökkäset, että Joo. sä et rupea kommentoimaan, että miten sun kämppä voi olla näin likainen. Ja kyllähän se itsekin tietää, siis mä muistan silloin, tai kun on ollut hirveän vaikeita aikoja, ei jaksa ja on väsynyt, niin kyllähän sitten niinku kamat on omalla tavallaan rempalla. Nyt ei puhuta siitä, että on syntynyt niinku vuori, joka pitää siivota pois. Mutta kaikillahan meillä on se, ja joku on sanonut, että se asiathan alkaa ihan perusjutuista, jos ei vielä ole ristäytynyt käsistä. Esimerkiksi siitä, että ensimmäisenä kun herää aamulla, niin siellä vuoteensa. Niin sekään ei ole mikään ihan hirveän huono. Niinpä, Niin. joo. Että kyllä musta tuntuu, että sun koti on aina vähän heijastus sun mielestä. Kyllä se on. Mutta täytyy myöntää, että kyllä koti on ollut rempalla aina välillä. Se on ihan ok. Se on ihan ok. Kaikki on siivottavissa. Niin, ehkä just sitä mä haluan myös näyttää, että vaikka se olisi kuinka hirveän näköinen se koti, sen voi siivota ihan hyvin. Niin. Ja sitten se, mikä mulla on aina, kun mä siivoon, niin sitten kyllä se jälkikäteen sulle, kun sulle kävelet siellä ympäri kämpö, katso, minä siivoin tuon nurkan ja sitten se on muuten puhdas tossa. Ja sitten kun puoliso tulee kotiin, huomasitko muuten, miten hyvin hoidin tämä homma? Joo, Aleksi, ihan jees. mutta kun siinä omalla tavallaan se on tätä. Miten sitten, sulla on haasteita, niin miten yhteiskunta on auttanut sua näiden haasteiden ylitse pääsemiseksi? Vai onko se ollut kaverit vai mikä sulla on ollut niin kuin se, vai kaikki? Joo, mä kävin terapiassa, että alun perin poliisit on huomannut mun pahan olon. Ja sitä kautta mä oon sitten päässyt terapiaan. Mun mielestä se prosessi on toiminut todella hyvin. Mä oon tosi kiitollinen just yhteiskunnalle. Ja sen takia, että musta on esimerkiksi tullut työkykyinen. Ja mä pystyn nyt antamaan takaisin. Ihan paljon annatkin. Se on mun mielestä tosi niin kuin arvokasta. Ja mulla ei ole niin kuin mitään valittamista siitä. Joo. Ja se on kiva myös, että sä pystyt niinku puhumaan siitä avoimesti ja sitten miettimään, onko sellaisia, niinku, no ei varmaan näihin ole helppoja ratkaisuja, mutta sanotaan, että jollain nuorella on vaikea mielenterveysongelma, niin mikä on se koodisto tai mitä sä sanot, että minne kannattaa mennä, mihinkä kannattaa olla yhteydessä, mikä voisi auttaa? No aikuisiin ihan ehdottomasti, että ei sillä oikeastaan, jos mulla tulee ympäri maailmaa keltä tahansa lapselta tai nuorelta viestiä, niin kyllä mä aina kysyn, että onko sulla jotain aikuista, jolle voisi kertoa tai tukeutua. Että kyllä me niin kuin aikuiset. Niin, koska sullahan ei tule näitä viestejä niin kuin vaan Tampereelta. Vaan ne tulee ihan kaikki. Miten sä hanskaat kaikki ne viestit muuten? Siis ensinnäkin se, että jotkut viestithän on varmaan sellaisia, että rupeaa itkemään tai on tosi raskaita. Mutta sitten myös se viestien määrä. Miten istut sä koko ajan puhelimella ja vastaat vai miten se toimii? Kyllä mun pitää ihan niin kuin pitää itsestäni eka huolta ja sitten sen jälkeen lukea niitä viestejä tavallaan. Että sit aina mä en vaan ehdi. Mutta kyllä mä esimerkiksi kaikille lapsille ja nuorille vaikka vastaan. Mutta mä oon empaattinen, mutta en kovin herkkä. Että en mä voi ottaa niitä itselleni kannettavaksi. Tuo on muuten todella hyvin sanottu. Mietin joku esimerkiksi lastensairaalassa työtä tekevä, niin just se tulokulmahan on se, että sä näytät sen empatian, sä pystyt asettumaan sen ihmisen asemaan, mutta sä et ota sitä itteestä, sä et vie sitä ikään kuin kotiin. Niinpä. Se blokkaaminen on helppoa. Niin. Mitä voitaisiin vielä tehdä? Presidenttihän ei näitä tee, mutta mitä me voitaisiin tehdä vielä niin kuin lisäksi, jotta jotenkin saataisiin kitkettyä pois sitä pahoinvointia ja voitaisiin lisätä ihmisten hyvinvointia. Mulla on omat ajatukset, mutta ne on helppoja. Sä voit kertoa tämän jälkeen. Mä voin kertoa sun jälkeen sitten. Joo. Mun mielestä ihan kaikkien pitäisi pitää toisista huolta. Että ei mikään, että vaan yhteiskunnan tai kenenkään, vaan se on ihan kaikkien tehtävä. Ja myös ihmisten ottaa itse siitä omasta hyvinvoinnista vastuuta. Että jokainen on kuitenkin pystyy itse sen tekemään ja vaikuttaa omaan elämään. Niin, entäs sun mielestä? Mulla on itse asiassa ihan samanlainen lähtökohta. Mulla on sellainen ajatus, että me pitää yhdistää mieli ja keho. Ja mieli lähtee siitä, että sä oot utelias, sä opit jotain uutta, sä et koskaan kyynisty, sä oot empaattinen. Ja tietysti sen mielenrauhan totta kai antaa se, että vaikka oot töissä tai että sulla on paljon läheisiä. Mutta sitten se toinen puoli on se keho, joka on yhteydessä siihen mieleen. Ja sen kehon huoltaminen, sitä ei kannata koskaan vähätellä, niin kuin me hyvin tiedetään. Kun me ollaan väsyneitä, niin eihän mistään tule mitään. Eli se on helppo juttu. Helppo. Se on uni, ruokavalio ja säännöllinen liikunta. Sellaiset perusasiat.
Ja silloin, kun sulla on se utelias mieli ja sitten se kroppa, joka voi hyvin, niin ne päivät kokonaisuuksina on sitten aika paljon parempia. Mutta toi sun perusviesti siitä, että pidä itsestäsi huolta ja ota itsestäsi vastuuta niin paljon kuin pystyt ja sitten tukeudu ikään kuin kaveri, perhe, yhteiskuntaverkostoon. Hyvä viesti. Joo. Näin. Mm. Nyt kuulkaas, me tullaan katsomaan meidän 3 viimeisintä valokuvaa täältä kännykästä. Tai ei ne ole kyllä viimeisimpiä, vähän huijataan, mutta kuitenkin. Auri, miltä sun kuvat näyttää? Okei, mä voin näyttää. Tässä mä oon Saksassa ja siellä tehtiin, Saksan aamu-TV teki musta dokumentin. Ausgezeichnet. Joo, se oli hauskaa. Puhuit sä saksaa? En todellakaan. Noniin, mutta sellaista niinku Samu Haber-saksaa. No jotain sönkötin englantia, sinne Okei, päin. Joo, sitten. Sitten, no mä löysin sen asukkaan, kun me oltiin Saksassa siivoamassa, niin sen avaimet, toiset avaimet. Ne oli siellä roskien alla ja mä löysin ne. Ne on aina kiva, kun löytää jotain. Eikä hukkunut minnekään. Niin. No, hyvä, että et heittänyt pois. Joo, se on aina kiva. No. Ja sitten tässä on maailman aivan ihanin allas. Tuolla kasvoi sieniä. Sieniä ja sammalta. Niin. Eikö se ole kaunis? On toi joo, todella kaunis. Siis ihana Siis roska. Aurilla on mielenkiintoinen maku. Se tykkää tuollaisista sienialtaista, jotka näyttää miltä näyttää. En mene sanomaan miltä näyttää. Oli hienoja kuvia. Tämä on tällainen aurimainen tämä viimeinen. Eli Niin ei on. mikään hirveä yllätys. Mutta tosi makea. Okei, sitten on niinku mun vuoro. All right. Noniin. Tässä on ensimmäinen on tällainen kaverikuva. Mähän olin siellä Elämäni biisissä. Aivan. Ja tässä on 2 tällaista kaveripariskuntaa, eli Sauli ja Janna Haahtela, Pekka ja Elina Ylitalo ja sitten Sysänne. Ja tämä kuva on otettu kello 1.30 aamulla, kun oli vähän niin kuin sellainen footloose-meininki. Ihan kiva kuva. No niin, no ihan fressiltä näyttää. Kyllä. Ja sitten seuraavana aamuna mä kuittasin kavereille, tai aamuna, se oli kyllä iltapäivällä. Kun vähän väsytti, niin mä yritin saada tämän Pekan ja Saulin mun kanssa pyöräille, mutta eihän ne tullut. Ja sitten viimeisenä, niin kävelinpä tuolla Kampin kauppakeskuksessa Marimekko-puodin ohi ja lähetin kuvan yhdestä mallinukesta vaimolle, että hei, oisko tää sellainen, josta sä tykkäsit? No tykkäskö? No ei se ole vielä vastannut. En mä tiedä miksi. No niin, mikä on sitten mielenkiintoisin viesti tai kommentti, jonka sä oot saanut somessa lähiaikoina? No nyt mielenkiintoisin tällä hetkellä on ehkä tämän jälkeen, mulla on itse asiassa puhelu yhden kanadalaisen TV-tuotantoyhtiön kanssa. Ne haluaisi tehdä jonkinlaista, en tiedä mitä, mutta katsotaan. Ja ne oli somessa yhteydessä. Ja laittoi ihan sähköpostia. Mikä on sun viimeisin mielenkiintoinen viesti, mitä sä oot saanut? Instagramista liittyy Elämäni biisiin. Siinä yhdessä vaiheessa, kun mä kehun Tero Westeristä, koska mä tykkään Westerinen yhtyeen bändistä. Mm-hmm. Ja kehun niiden rakkauslaulua Kohti sydänpeltoja taitaa olla nimi. Ja sitten siinä on kohta, jossa se on just lähdössä sieltä kaupasta sen tyttöystävänsä tulevan vaimonsa kanssa. Ja sitten se puhuu siitä, että Dallas-pulla jää vitriiniin. Ja mä ihmettelin, että mun täytyy saada tietää, mikä tämä juttu on. Niin somessa tuli kysymys, selvisikö Dallas-pullan ja vitriinin arvoitus? Ja vastaus on, että selvisi. No, sekä Tero että Teron vaimo tykkää Dallas-pullasta todella paljon ja sen takia se on siinä biisissä. Okei. Näin se menee. No niin, aika hyvä. No niin, Auri, sä oot kiertänyt maailmaa ja paljon. Mä seuraan sua kaikissa sosiaalisen median kanavissa todella tarkkaan ja viimeksi sä oot ollut Saksassa ja Ranskassa, jossain vaiheessa mä näin sut Jenkeissä ja niin edespäin. Mitä muulla maailmalla on opittavaa suomalaisuudesta? Mä rakastan, että suomalaiset on aina ajoissa. Että jos joku sovitaan, niin se pitää. Ja meillä toimii kaikki järjestelmät tosi hyvin. Esimerkiksi jätelavan tilaaminen on oikeasti melkein mahdotonta muualla maailmassa. Mutta täällä se toimii niin helposti. Eli mä oon vaan puoliksi suomalainen, koska me aloitettiin tää ajoissa, mutta mä en ole koskaan tilannut jätelavaa. Hyvä. Sitten sun siivouskirjassa sä tiivistät sun siivousfilosofian sanoihin älä stressaa. Mitäs me siitä opitaan? Joo, mun mielestä elämään kannattaa suhtautua silleen aika rennosti, koska me eletään tosi vähän aikaa
Ja ei kukaan kiinnitä suhun niin paljon huomiota, että sun tarvitsisi niin kuin siitä olla huolissaan. Elämä voi olla hauskaa. On muuten samaa mieltä. Eli nyt tulee nopeita kysymyksiä ja vastauksia. Ensimmäinen kysymys. Mitä kiinnostuksen kohteita sinulla on intohimo ammattisi ulkopuolella? Juoksu. Kannatan. Toinen kysymys. Siisti, kodikkaan, sotkuinen vai likainen koti? Likainen koti. Todellakin. Kaikilla meillä on ammatti. Kolmas kysymys. Tiskiharja vai tiskirätti? Harja ehdottomasti, koska muualla maailmassa ei käytetä tiskiharjoja. Onko näin? On! Mä koitan vielä vähän sinitiskiä. Ups, ei saa varmaan sanoa Saa siniä. sanoa. Pienimainen sininen ja valkoinen tiskiharja. Neljäs kysymys. Onko siivoaminen parasta terapiaa? Joo. Siivoaminen on ihan parasta, mitä voi ihminen tehdä. Mitä kiinnostuksen kohteita sinulla on intohimo ammattisi ulkopuolella? No kyllä se varmaan on toi sporttaaminen ja liikunta. Jep. Siisti, kodikkaan sotkuinen vai likainen koti? No mä haluaisin siisti, mutta kodikkaan sotkuinen, koska meillä on 2 pientä kissaa. Okei. Tiskiharja vai tiskirätti? Tiskiharja, koska se kestää kauemmin. Onko siivoaminen parasta terapiaa? No kyllä mä ehkä miettisin, että on myös muita, mutta ei sekään huono ole. Okei, toi oli hyvä vastaus. No, sitten on kuule sellaisia Alex Talkia tai haastatteluja, joita ei haluaisi lopettaa, mutta meidän on pakko lopettaa. Auri, kiitos tosi paljon, että sä tulit. Mä arvostan. Kiitos, oli todella kiva olla. Ja kiitos teille, että te seurasitte meidän keskustelua, joka oli ihan just yhtä hauska livenä kuin mitä se on tässä ohjelmassa. Ja hei, kattokahan tuosta alta. Siellä on meidän somekanavat. Aurilla on kanavia yhtä paljon, mutta seuraavia paljon enemmän. Mutta meitäkin voi seurata, jos siltä tuntuu. Seuraavaan kertaan. Moi moi. Heippa!